välittömästi kortti pois. Tosiaan kun tultiin tänne mopomiitin paikalle, niin siellä oli porukkaa kymmeniä, ehkä 100 semmoisia pieniä ryhmittymiä oli ja oli kevareita ja mopoja ja siinä sitä tietenkin harrastettiin tää keulimista. Ei ne paljon poliisiautosta välitä siinä tapahtumapaikalla, että siinä keulitaan ihan poliisiauto edessä. Tuleeko se tuossa hetki? Selvästi sieltä porukasta erottui yksi mopoilija, joka yritti provosoida meitä takaa useita kertoja keulat pystyssä ja poliisiauton läheltä. Ja siinä otettiin lähinnä niin kuin tuntomerkkejä yli sitten myöhemmin sitten, jos tavataan jossakin. Niin meillä on sitten videokuvaa ja voidaan sitten puuttua hänen aikaisempaan toimintaansa, jos hänet tavataan. Kyllä se on niin pakoherkkä, että koko ajan katsoo. Niin, ne elää sillä, että ne saisi takaa-ajoa aikaiseksi. Mutta syy, minkä takia tämän nuoren miehen keulimiseen ei puututtu siinä, että me oltiin kuitenkin liikkeellä tämmöisellä maijalla. Siinä on suuri todennäköisyys, että poika joka tapauksessa pääsee pakoon meiltä ja hän kuitenkin sitä varmaan sitä karkuajamista harrastaisi niin kauan, että siinä kasvaa riskit niin suureksi, että hän itse loukkaantuu siinä. Tämä siellä on nyt nuorison käyttäytyminen mennyt sen verran huonoksi, että siellä on poliisia autoakin kivitetty. No niin, lähdetään siirtymään pois tästä poliisiautojen luolta. Kun me sinne alueelle saavuttiin, niin huomattiin, että tämä miittiporukka oli siitä ehkä 150-200 kasvanut johonkin 400-500 ihmiseen. Meteliä meininki. Teillä on nyt annettu selkeä poistumiskäsky. Jokainen menee omiin vehkeisiin ja lähtee kotiin päin. Jos ette tottele sitä käskyä, otetaan kiinni ja sakotetaan. Paljon. Kaikki. Tosiaan tämä keulija, joka siellä alkuillan miitissä häiriköi poliisin edessä, niin tosiaan hänet otettiin sitten kiinni siinä loppuillasta. Ja jos sanoi, että Maltti oli valttiana poliisin toimesta. Hän joutui meidän toimenpiteiden kohteeksi. Hän sai sitä toiminnastaan, mitä teki, niin hän sai suuret sakot ja pitkä ajokin. Niin hurja se, että suuri osa kuitenkin onko selvistä? Niin on, joo. Mikä sen tuo joukkohurmuksen niinkö? Näin. Siitähän se on varmaan tuo auton kivityskin on lähtenyt ja kivipiä revitään ja sitten kiltikkipenskat niin tekee tämmöisen.